mä sain sellaisen, mikäs se, sellainen niin kuin kannettava pleikkari, sellainen pieni, mitä nyt joskus tuli, siitä on varmaan, tai toivottavasti siitä on paljon aikaa, koska muista mä sain sen ja sitten laitoin sen lataukseen, jos koitin laittaa jotain peliä sinne sisään ja mä taisin laittaa sen väärinpäin ja sitten se hajosi siinä saman tien ja sitten mä muistan, että mä itkin sitten, no sen loppuillan ja sitten taisi mennä pari päivää, että päästiin edes vaihtamaan sitä sitten kauppaan, niin mun meni silloin se joulu siinä itkeessä ja se meni sitten taisi olla, onko se Tapanin päivä sitten, kun kaupat on taas auki, että päästään vaihtamaan sen, mutta saatiin myös loput vaihdettua, mutta se meni vähän ehkä sitten se oman kikkailuun. Ja no yksi ehkä silleen hauskimmista tarinoista, mitä mulla on joululta, niin mä asuin silloin vielä mun vanhempien luona, olisinko mä ollut 6-17 ikäinen, niin me ajateltiin faijan kanssa tehdä joulukinkku niin kuin etukäteen, että sit se, ei tarvi sitä sitten jo ihan viimeisinä päivinä. Et olisiko ollut jo 20 päivä, kun me ruvettiin tekemään sitä, niin se oli pari päivää ennen joulua, että on jo syöty ja sitten hirveässä paniikissa yritetään etsiä uutta, kun 8 kiloa kinkkuu mennyt 2 päivään, 2 mieheen. Et, We had a pretty big backyard, so in the wintertime we would put up boards like just out of plywood and then plastic like tarp and then fill like make a small outside hockey rink. So I have so many funny and good memories like when I was a kid around Christmas time playing outside in my backyard. And when I was probably like 10 or 12 when we would have friends over, once we started to get more competitive, and it's like kind of Christmas related because normally, you know, you'd get a new stick for Christmas or new skates or something, and then you have a couple days there where there's no, like your hockey team's not playing because it's a Christmas break, and so you could only skate at home. My friends would come over and we would play like pickup hockey and stuff in the backyard. And I remember where I grew up, it's same weather like here, like in the wintertime, it's always minus five or colder, so it's really cold. And we used to have like 2-on-2 games or whatever, and the losing team after the best of 7 series or whatever would have to get all their clothes off, just leave on the underwear and jump into the snow. That was like the penalty for losing. And I just remember like laughing so hard as a kid because we had no sauna or way to get cold. So if you lost the outdoor game, you're probably going to be cold the rest of the day. I guess it was never on Christmas Day, but in the Christmas time, something that I would always think about and really like kind of when I first knew that hockey is what I want to do, is the most fun I ever have is playing, just playing outside, you know, and being on the ice as much as I can be. No milloin sitten on useampi vuosi jo aikaa silloin, kun vielä Pendo oli täällä coachina ja Leino Robertti pelasi täällä myös. Sitten meillä oli se 26. päivä joulukuuta, niin oli Mikkelissä peli. Sitten mä olin Jyväskylässä tuossa joulunvietossa ja soittelin silloin jouluaikaa Pendolle ja kysyin, että voinko mä tulla niin kuin suoraan Mikkeliin peliin, että en tule Hämeenlinnan kautta Aamujään kautta ollenkaan, mutta sitten se sanoi, että no kyllä on se hyvä tulla, että tuu vaan Aamujäälle Hämeenlinnaan, että lähdetään tästä sitten yhdessä. Ja no sitten mä kävin tietysti jouluaikaa vähän tuolla Jyväskylässä ulkojäällä ja en siinä ehkä ajatellut tarpeeksi, että saatoin vähän kävellä jossain kiviikolla tai jotain vastaavaa sitten, että ei ollut terät ihan parhaassa kunnossa enää sitten Aamujäällä, niin sitten 26. päivä, kun tuli Hämeenlinnaan ja mentiin Aamujäälle ja sitten aina monesti Aamujäät alkaa, että ollaan semmoiset niin kuin ympyröissä ja siinä syötellään ja vähän luistellaan ja näin, niin eihän, mähän olin kävellyt siellä jossain kiviikossa ulkojäällä, niin ei mulla terät pitänyt ollenkaan, niin mä olin koko ajan kyljellään siinä, niin sitten Leinolla menikin ne jäät sitten ihan vaan hihitellessä, että kun ei se pystynyt olemaan ollenkaan paikalla, kun mä en pysynyt pystyssä ollenkaan, niin siitä lähti vähän semmoinen juttu mulle ja Leino Robertilla, että jos on huonot terät, niin sitten on niin kuin mun Tapanin päivän terät. Että semmoinen hauska sattumus, että kannattaa olla tarkkana ulkojäällä, kun käy, niin muistaa tirottaa sitten ne luistimet. Oikein hyvää ja rauhallista joulua kaikille.